Grönholm aikoo pistää ranskalaisen lujille. Markus Grönholm ei tullut tällä kertaa Saksan MM-ralliin tyhjin toivein. Tavoitteena on katkaista Sebastian Loebin jo 5 vuotta kestänyt voittoputki Saksan MM-rallissa. Suurin kysymysmerkki on Saksan oikukas sää. Tietysti, jos pystytään ajamaan voitosta, niin siitä mä lähden ajamaan ihan ehdottomasti. Katsotaan sitten, jos näyttää siltä, että ei millään kerkeä, vaikka miten tekisi, niin sitten lähdetään ajaa hyvää sijoitusta. Toinen olisi hieno sitten. Ei se välttämättä sekään ole niin helppo. Täällä on pari muutakin, jotka menee tosi lujaa. 1,5 viikon kuluttua, että vasta Turkin F1-kilpailussa tehdään suomalaista urheilujournalismihistoriaa. Kisan 300. perättäinen MTV3 F1-asiantuntijalle Erkki Mustakarille. Vaikka miehen ääni on monelle tuttu, niin harva tietää, että Ekillä oli aikoinaan iso rooli niin Jyrki Järvilehdon kuin Mika Häkkisenkin F1-uran toteutumisessa. Kimi Räikköselle Turkin osakilpailu on hänen uransa 115. Tälle miehelle Erkki Mustakarille 300. peräkkäin. MTV3 F1-asiantuntijana tunnetuksi tulleen Mustakarin putki alkoi Jyrki Järvilehdon ensimmäisistä kisoista kaudella 89. Mustakari otti silloin virkavapaata mainostoimiston päivätyöstään. Ja silloin mä päätin, että mä haluan mennä seuraamaan näitä kilpailuja. Mainostoimisto on lopettanut toimintansa, mutta virkavapaus jatkuu. Mustakari on kuskien jälkeen se seuraavaksi tunnetuin mies suomalaisten F1-fanien keskuudessa. Moni ei kuitenkaan tiedä, että selostuksista tuttua Ekiä on paljolti kiittäminen myös siitä, että Järvilehto ja Mika Häkkinen aikanaan pääsivät Formula 1:iin. Se taas liittyy siihen mainostoimiston rupeamaan ja se mainostoimiston yhteen asiakkaaseen, joka lähti vahvasti tukemaan nuoria eurooppalaisia kilpautoilijoita ja siihen ohjelmaan pääsi ensin mukaan JJ ja sitten vuotta myöhemmin siihen pääsi mukaan Mika. Lähetettiin kirja sinne ja todettiin, että tässä olisi A, rattimies, B, hyvän näköinen, C, oppii englantia, kun annetaan vähän aikaa ja muutenkin semmoinen hyvin käyttäytyvä nuori mies. Siinä oli määrätulainen proseduuri ja määrätulainen paperi, kun piti täyttää, ja kun oli sitten vastaanottaneet sen, niin Mika sai kutsun tähän mainittuun donnettainen testiin. Ja Jykän kohdalla tämä sama prosessi tapahtui vuotta aikaisemmin. Mustakarin uralle mahtuvat Järvilehdon kaikki F1-kisat, Häkkisen mestaruusvuodet, Sennan kuolema ja Schumacherin 7 mestaruutta. Ainutlaatuista 300 kisan putkea ei ole katkaissut mikään. Kyllä täytyy sanoa, että onhan se kova ukki, että tytär menee kesällä naimisiin niin lauantaina ja saman viikonloppuun on kisat, ettei voi putkea katkaista, että käy saattamassa tyttären alttarille ja lähtee sitten kisoihin. Lähes 40% koskaan ajetuista Formula 1:n MM-sarjan osakilpailusta paikan päällä todistanut Mustakari on myös edustanut Suomea seiväshyppäjänä Meksikon olympialaisissa. Kuin ennen tulevasta oli, että 5 metrin haamuraja ylittyi ensimmäistä kertaa Kerppenissä, Michael Schumacherin kotikaupungissa. Ja tuo Mustakarihan on sitten huomenta Suomen vieraana 8:30 jälkeen. Turkin GP:ssä Eki vastaa myös katsojien kysymyksiin, mitä voit lähettää Maikkarin F1-sivuilta. Tässä olikin kaikki tältä päivältä. Näkemiin. Top Gear. I can see him! He's up there! Come on, horse running out 28! Maailman paras auto-ohjelma. I wasn't expecting that! Oi! Scallies. Why can I not just win something? Top Gear on niin hyvä, että sitä katsovat myös ihmiset, joita autoilu ei voisi vähempää kiinnostaa. Super. I got terrible. Oh, I hit an iceberg. Top Gear. Maailman paras auto-ohjelma 29. elokuuta alkaen Maikkarilla. Hyvää iltaa Veikkauksesta. Ken on tämän illan voittonumerot on arvottu ja ne ovat 1 2 4 14 19 21 23 26 29 32 35 37 42
45, 50, 60, 61, 63, 65 ja 69. Tänään Kenossa voittaneiden voitonmaksu alkaa huomenna. Onnea kaikille voittajille! Nyt Lidlistä mahtava erä makuelämyksiä Italiasta. Lisäksi loppuviikolla tuore vesimeloni uskomattomaan hintaan 49 senttiä kilo. Raffenwalder kolmosolut vain 99 senttiä. Freeway Cola vain euro 29 senttiä. On halpa. Repäise ja lähde. Tsekkaa Blue Onein lennolle netissä jonottamatta. Blue One. Alen loppukiri Jyskissä. Tule ja tyyne myymällä puutarhakalusteista. Kaiken pitää olla myyty pois 4 päivässä. Torstaista alkaen saat mahtavan 30-70% alennuksen kaikista puutarhakalusteista. Esimerkiksi alumiininen pöytä ja 4 käsinojallista tuolia. Nyt vain 110 € säästää 70%. Kiirehdi siis. Tarjoukset voimassa vain niin kauan kuin varastoa riittää. Jyski. Hyvä tarjous. Ei taideta saada marjapiirakkaa tänään. Tänne ei jää kukkaan. Naapurin puutarhassa käytetään Kemira Growhow -hoitotuotteita. Pollution, sun, water. I need a hair color that doesn't fade. L'Oreal Paris Recital Preferencein patentoitu koostumus lukitsee värin hiuksen sisään paremmin kuin perinteiset hiusvärit. Hair stays shiny for up to 6 weeks. Week after week I still adore my hair color. L'Oreal Paris Recital Preference. Fight the fade. We're worth it. Säilytä värisi kiilto värjäysten välillä. Elvital Color Viv on Suomen suosituin. Meillä syödään aina tuoretta. Loppuviikolla tarjoamme. Maukkaat Chiquita-banaanit. Punainen paprika. Mitä tänään syötäisiin? Mitä olisit ilman tupakkaa kädessäsi? Unohda rööki. Anna palaa. Nikotinell, nikotiinin makuinen lääkepurukumi. Sinulle, joka et tyydy vähempään. Nikotiinin makuinen Nikotinell. Avainkodin saat tontillesi muutto valmiina. Toimi nopeasti, saat reilut messu- ja talvialennukset. Avainkodit K-Raudasta. Huikea menestys elokuvateattereissa. This is big. It's huge. Jo yli 280 000 katsojaa. Oh my god, oh my god, oh my god. The Simpsons Movie. Nämä ihmiset kuvaavat elimistösi kolesterolia. 2 suomalaisella 3 on liikaa kolesterolia verenkierrossaan. Niinpä Raisio, terveysvaikutteisten tuotteiden edelläkävijä, kehitti Benecolin. Se estää kolesterolin imeytymistä verenkiertoon ja alentaa merkitsevästi kolesterolitasoa. Nauti Benecol-levitettä päivittäin. Se tekee hyvää sydämellesi ja kolesteroli jää rannalle. Onnea Helsinki! Viasat Kulta, se valtava kanavapaketti täyttää vuoden. Juhlan kunniaksi voit tutustua valtavaan Viasat-pakettiin 3 viikkoa. Valtavan kanavapaketin saat Velholta. Tutustu nyt! 15 miljoonaa lasta on menettänyt AIDSille vanhempansa. Madalitso on yksi heistä. Hän tarvitsee sinun apuasi. Juuri nyt UNICEF tarvitsee 1000 uutta lahjoittajaa. Ryhdy kuukausilahjoittajaksi lähettämällä viesti LAPSI numeroon 173175 tai osoitteessa www.unicef.fi. Tule Suomen suurimpaan uivaan venenäyttelyyn Helsingin Lauttasaareen. Esillä torstaista sunnuntaihin lähes 300 venettä ja paljon muuta. Oscar-voittaja Paul Newman tähdittää huomisen perjantain leffaa.
komediallinen urheiludraama Lämäri alkaa kanavalla kello 23. Ja nyt alkaa torstai-leffa, joka on Reni Harlinin ohjaustyö Driven vuodelta 2001. Kilpa-autoilun maailmaan sijoittuvan elokuvan rooleissa nähdään muun muassa Sylvester Stallone ja Burt Reynolds. Toivotan vauhdikasta leffailtaa kaikille.